Viimeksi vuonna 2022 Asonpaidassa pelannut. Ensimmäistä ammattilaiskauttaa viime kaudella pelasi Vaasassa. Oli 2 viikkoa Vepsun näytillä otteillaan. Siinä alkukaudella Vepsulla myöskin joukkueen Borhers palloa boksiin. Jatta hoitaa tämän ensimmäisen tilanteen ja purkaa. Oli ehkä yksi Vepsun näkyvimmistä pelaajista. Oi mikä veto sieltä lähtee. Jäin vielä katselemaan Paananen vielä kääntää. Vaihto toiselta puolelta löytyy sitten Salim Jussifei ja tähän ei kaikki mukaan lukien. Ja nyt sitten kulmapotku taka-alueelle tippuu ja siellä on oululaisille Jatta Päineen välissä. Tilanne jatkuu palloboksiin, mutta siinä ei pääse Bojanko. Sitten Salim Jussif, hyvä syöttö linjan taakse. Bojang yrittää ennättää sille ja... Mutta kyllä siellä nämä Oulun Jatta ja pystyy siinä riistämään pallon. Pelaa nopeasti keskellä ja siellä Paanaselle ja jälleen tilanne jatkuu. Pallo edelleen sinne kohti boksia. Sotelon keskitys. Ei löydä kohdetta Norjassa. Myös Norjassa, Italassa, Valko-Venäjällä, Islannissa, Puolassa. 44 maalia. Samalta hyvä avaus. Testaamaan KTP-vahti Oskar Winnerin kestävyyttä ja laukaus Winnerin torjunnan. Silloin Kuopion selostuskopissa toivotti miehelle. Tanaka vasemman jalan keskitys. Jatta Päineen. Paavola 16 alueen sisällä. Palloa maalin edustalle, Musa Jatta vaivoi tilanteen. Sama taaksepäin Musa Jatta. Puolen vaihto Joel Lehtosen. Jatta. Keskikentän pohjalta saakka tulee nyt Körkkö hakemaan palloa. Santeri Silander. No, koska tämä tilanne loppuu saakka. Sitten pyritään pelaamaan kohti Filip Valencicia palloa. Jatta. Björskog Robin Polille. Kassama pysäyttää hänen matkansa. Korjataan Jatta pysäyttää hänen. Litkenen. Jatta. Pääsee Björskogin ohitse. Puolen vaihto Lehtoselle. Jatta. Avaa pystyy. Sitten pallo uudestaan boksin sisään. Musa Jatta puolustaa tämän tilanteen onnistuneesti. Jeremekko. Oikealle laidalle Robi Poli. Jatta pääsee. Sisko kuitenkin siellä kentällä on Renko ja sitten Bjornbäcki ja sinne tulee se vähän hutiloi siinä, ei saa palloon osumaan, mutta selvittää tämän kyllä pallon Jatalle. Pari keltaista korttia tuli ensimmäisellä jaksolla. Söderkseen ja Musa Jatta saivat kortit. Oululaisille molemmat. Jatta pystyy katkomaan kerran, katkoo toistamiseen. Sitten Saama. Piti tarkistaa kyllä se oikein. Oli se Seiniju lähtee haastamaan, saa pelattua Akitunnelle, joka ei saa palloa siitä mukaan. Sitkeä 0-0. 54 minuuttia pian pelattu.
tässä on ollut. Kaukua. Ei saa kuitenkaan sitten enää lopulta palloa omilleen, mutta siinä on hyvä vastahyökkäys pelaamista sitten ne kotijoukkueelta vuorostaan. Nyt on Jokela. Paavola laittaa Toivosen vauhtiin oikealta laidalta, Jatta pelaa hienosti. Lehtonen sitä antamaan. Lehtosen pallo kiertää, on hieno! Se on hieno kulma ja siitä tulee myös ottelun avausmaali. Oliko se sitten Jatta, joka siinä kenttämaan nuorella antaa ohjeet ja sinne lähtee heitto. Jokelainen, hänen nopeuttaan ei ole, vaan se ollut pystynyt käyttämään hyväksi. Oli mielestäni erittäin hyvä KTP:tä vastaan, kun tuli Reed. Tunnetuin pelaaja pistesarakkeissa, mutta yksi maali hänellä. Näin on sitten saatu tätä kovaa vääntöä siellä vuorotellen. Sisään AC Oululta Justin Renix ja Julius Paanaselle Jatta Renix spelar fram. Det är hyfsat och det är bra. Och folk har det med sig framåt. Och ska vi få se ett inlägg här av mittbacken. Det kommer där mot första stolpen. In andra som spelar tillbaka. Dahlström försöker komma in. Enqvist kommer fortfarande, spelar in bollen i centrum. Och där är det Jatta som jobbar hårt i mitten. Driver den framåt, spelar den framåt. Så har vi Mäkelä. Jatta slår upp Patut som kommer med stora foten i vägen och den slås framåt där sen av Ville Nunes. Arvid Lundberg är på topp där.